autetaan se liippaa. Ja nyt toivotetaan tervetulleeksi Markku ja Teija Veilo. Ja sitten myöskin ihan erityisvieraina tänä iltana on täällä Onni Emeli ja Reetta Silvola. Ja he ovat täällä sen takia, että he ovat niin kuin todistamassa sitä, että Jumala on rukoukset kuuleva Jumala. Hän on voimallinen tekemään ihmeitä, kun me vain rukoilemme. Ja täällä Tuusulassa, se ei katso välimatkoja tämä rukous, se voi olla vaikka mantereiden ylitsekin, tässä tapauksessa Hämeenlinnaan. Meillä on tämä kaksi rukousryhmää, Toivon lähde ja Toivon virta. Ja me saimme kuulla tästä asiasta, niin Onni Emelin siitä rukoustarpeesta, he itse tulee kohta kertomaan. Ja se oli todella kiivasta ja koko ajan kulki viestit ja koko ajan huudettiin Jumalan puoleen tässä, että Jumala saisi tehdä oman, vastata meidän rukouksiimme, ja hän vastasi. Ja se, mikä siinä oli erityistä, jotenkin jäi mieleen, että äiti Reetta, joka oli yhteydessä meidän tähän ryhmiimme, niin hän ei koskaan valittanut, hän aina julisti kiitoksen kanssa Jumalan suuruutta, Jumalan mahdollisuuksia, ei ikinä mitään toivottomuutta, ei ikinä mitään. Oli äärettömän helppo rukoilla niiden pyyntöjen pohjalta, vaikka saimme seurata tätä, mitä nyt seuraavaksi kuulemme. Reetta ja Onni Emeli, te haluatte yhdessä kertoa.
Joo, iltaa vaan kaikille ja kiitos, että me saatiin tulla. Ja heti semmoinen korjaus, että me ollaan Hattulasta. Hattula on itsenäinen kunta siinä Hämeenlinnan kupeessa, mutta. Joo, eli tästä voi tulla, saa esittää kysymyksiä. Me voidaan näyttää sitten tilaisuuden jälkeen kuvia, jos joku haluaa nähdä, mutta meidän elämä mullistui 22.9. viime syksynä. Meillä on kuljetusyritys ja me ajetaan Metsätähden haketta, eli metsään mennään ja siellä auto haketetaan ja sitten mennään voimalaitoksille purkaan kuormaa. Ja oli semmoinen poikkeustilanne, että iskä lähti yöksi töihin, eli mentiin moottoritielle varteen tekemään kuormia ja meidän Onniemeli oli siinä kohtaa vielä 16-vuotias ja opiskelee itse logistiikka-alaa, niin halusi lähteä sit iskän mukaan, kun oli vähän erikoisempi työtilanne. Ja he olivat menossa purkaan kuormaa ja 5 kilometriä ennen purkupaikkaa tapahtui se, mikä kuljetusalalla on suurin pelko, eli täydessä 76 000 kiloa auton massa, yli 80 kilsaa tunnissa vauhtiin, niin vasen eturengas räjähti ja sen jälkeen meidän miehet oli vain matkustajia. Auto lähti, eli siinä Hattulan lähellä on menee Pälkäneen tie, niin Hattulan keskustasta vajaa 10 kilometriä. Auto meni kaistojen ylitte, kaikista pahimpaan rotkoon, mitä siltä tieltä voi löytyä. Katon kautta koko pötkö ympäri, sitten se kynti siellä ojan pohjaa ja yksi konteista, eli meillä on 3 semmoista laatikkoa auton ja peräkärryn päällä, niin yksi niistä konteista irtos, jatko vastaan tulevien kaistaa noin 200 metriä kohti Pälkänettä. Ja kello oli aamulla 3:30. Ja auto päätyi kyljelleen sinne rotkon pohjalle. Tuulilasi jäi jo sinne maantien reunaan ja iskältä tuli selkärangasta, että autosta virrat pois, kun se opetetaan. Mä oonkaan itse ajan raskasta silloin, kun vielä pystyin ajamaan, mutta siis, että virrat otetaan pois siitä. Ja iskä yritti kaikin voimin kääntää rattia oikealle, mutta se on selvinnyt sitten jälkikäteen, että se on mahdottomuus, koska sieltä lentää niitä renkaan kappaleita ja metallia ja kaikkea, koska se on äärettömän kova voima, mikä siitä renkaan räjähdyksestä tulee, että hän ei ole pystynyt tekemään sille ratille mitään. Pimeessä hän huutaa Onniemeliä ja poika ei vastaa mitään. Meidän iskä on siis 195 senttiä pitkä ja painaa 150 kiloa. Hänelle on 6 vuotta sitten laitettu lonkkanivel ja toinen tarvis vaihtaa. Niin siellä kyljellään olevasta autosta, kuskin penkiltä, joka on siis ylhäällä näin, niin hän huutaa lastamme, joka ei vastaa, niin iskä on tullut turvavöitteen läpitte huutaen vaan, että auta Jeesus, pääsi Onniemelin luokse ja sai kaivettua kielen tuolta syvältä nielusta ja hetken päästä poika alkoi korahtelemaan ja hengittämään. Ja sen jälkeen meillä on kaikki vaan juhlaa ja kiitosta. Ja paikalle tuli tosi paljon pelastushenkilökuntaa, paikalle tuli lääkärihelikopteri, siellä oli 4 eri paloaseman yksikköä, siellä oli ambulansseja paljon, siellä oli poliiseja paljon. Ja mulle sitten, kun saatiin sana loppujen lopuksi, niin kerrottiin, että paikka on kuin sotatanner. Sanottiin, että sieltä ei kenenkään pitäisi olla hengissä, tämän pojan ei missään nimessä, mutta tässä hän on. Kiitos Herralle. Aina sanotaan sitä, että tämmöisessä tapahtuu kauheasti sitä pahaa ja pahaa. Totta kai pahaa tapahtui hirveästi, mutta tämä on täysin Herran vallassa, että Herra on antanut tälle valtuudet, että tämmöinen asia tapahtuu ja kohtaa meidän perhettä. Ja me uskotaan siihen ihan puhtaasti, että tästä on seurauksena se, että me saadaan julistaa ja kiittää Herraa. Ja se, että tässä on hirveän paljon tässä alussa jo kiitosaihetta. Ketään ei tullut Pälkäneeltä päin, eli se meidän kontti sai mennä siellä yksistään. Ketään ei tullut muutenkaan missään vastaan. Että ajatellaan, että kun on tämmöinen täydessä lastissa oleva iso auto, niin siinä olisi voinut tapahtua ihan mitä tahansa. He ovat kummatkin elossa. Se, että siellä Onniemelin pahimmat vammat tuli päähän.
Te ette varmaan sitä kauheasti näe, mutta täällä on tämmöinen monttu täällä Onniemelin päässä. Eli koivu lävisti Onniemelin pään. Häneltä kuoriutui tästä päänahka irti ja niin se kova kalvo, mikä on tuossa päänahan ja aivojen välissä, niin se meni säpäleiksi. Ja tässä on tämmöisiä sattumia, niin kuin meille sanottiin, että sattumalta Hattulan VPK:n viidestä, niin yksi oli autoinsinööri, joka osasi koko ajan neuvoa pelastushenkilökuntaa, että kun tosta sahataan sentti pois, niin toi ei tipahda ton nuoren miehen päähän. Ja kun me tosta otetaan, mutta jos me otetaan tosta, niin sit noi raudat tulee. Eli siellä on ollut läsnä ihminen, joka on koko ajan pystynyt ohjaamaan. Siinä kohtaa, kun he olivat saaneet 3 senttiä tilaa, niin lääkäri siitä helikopterista tuli ja teki semmoisen hätäniittauksen, että saatiin toi päänahka siihen kiinni, niin se lopetti sitä verenvuotoa. Ja tässäkin on jo semmoinen yksi suuri ihme. Me viime syksynä Onniemeli oli siis viime keväänä 9. luokalla ja oli jotain terveystarkastuksia ja siihen kuului siis noita verikokeita. Ja silloin ihmeteltiin, että mitä varten sen on hemoglobiini koholla. Sitä ihmeteltiin kesällä, sitä ihmeteltiin syyskuun alussa ammattikoulussa ja sitten sanottiin, että jos edelleen nousee, niin sitten aloitetaan isommat tutkimukset. Mutta ei meidän nyt ole mitään tutkimuksia tarvinnut aloittaa, että 98 pykälää sen aamuyön aikana pojalta tippui hemoglobiini ja nykyisin se on täysin normaali. Eli herra valmisti Onniemeliä sieltä, että hän kesti sen, että hän ei kuollut siihen verenvuotoon. Sitten tietysti kun hänet 1,5 tuntia häntä sieltä irrotettiin ja sitten loppujen lopuksi saatiin ambulanssiin ja sitten siinä kohtaa niin saatiin sitten hänet nukutettua. Eli sekin, että Onniemeli on ollut kaikki pelastustoimen ajat hereillä tajuissaan, koska häntä ei pystytty, ei saatu kaulaa niin paljon nostettua, olisi saatu laitettua hengitysputkeen. Hänelle ei oikein meinattu saada tiputuskanyyleitä, koska hän vuosi niin paljon, nyt ne on vaan reiteen isketty lääkkeitä ja yritetty saada pidettyä poika hengissä. Siitä matka jatkui sitten helikopterilla Tampereelle ja sieltä sitten loppujen lopuksi tehon kautta leikkaukseen. Niin meille tosissaan sitten ilmoitettiin, että tässä on ollut semmoinen, että kun tapahtuu tämmöinen raju aivotapahtuma, niin kallosta aina poistetaan palanen, jotta se ehkäisee, että ihmisellä aivopaineet ei pääse nouseen. Ja näin meillekin puhuttiin sitten iskän kanssa vielä lauantainakin päivystävä neurokirurgi ja näin me kaikille puhuttiin, kunnes maanantaina sitten tämä leikannut neurokirurgi tavattiin hänet, niin hän totesi, että ei hän ole sieltä mitään luuta poistanut, että se on siellä onnettomuuspaikalla. Ja se on niin kuin sit semmoinen kanssa yksi tosi suuri pelastava tekijä, eli Onniemelillä ei missään kohtaa päässyt aivopaineet nouseen, ja se on varjellut häntä tosi suurilta aivovaurioilta. Se on varjellut siltä, että hän ei ole saanut epileptisiä kohtauksia eikä mitään. Se, mitä tietysti on, että Onniemelille tuli tähän niin kuin se verenvuoto, ja sitten hänelle tuli samalle puolelle tänne kaulalaskimoihin pahoja noita tukoksia. Sitten meille selvisi nyt tämän vuoden tammikuussa, että hänellä on koko kallo haljennut niin kuin korvasta korvaan tässä tapahtumassa. Ja hän halvaantui oikealta puolelta kokonaan. Meni solisluuta poikki ja lapaluuta ja keuhkot oli ruhjeilla. Sitten meille silloin maanantaina kerrottiin, että Onniemelin pään kuvaukset, tehtiin siis magneettikuvaukset, niin puhutaan tämmöisistä kuin DAI-muutoksista. Eli ne on näiden hermojen, aivoissa olevien hermosolujen tämmöisiä palautumattomia muutoksia. Et ne ei kuulemma tule koskaan palautumaan, niitä ei ihmiskäsi pysty korjaamaan. Ja silloin kun tämä neurokirurgi kertoi sen meille, niin meidän iskälle tuli niin suuri pyhähengen johdatus. Siis se oli jännä tunne itselläkin, kun mä yritin vaan, että on nyt hiljaa. Siltä se alkoi huutaa niin kuin ihan, että älä puhu tuommoista. Seuraavan kerran, kun ne aivot kuvataan, niin ne DAI-muutokset on sieltä vähentynyt ja tuli niin kuin tämmöinen oikein. Koska neurokirurgin mukaan Onniemelin pään kuvat on hänen urallaan toisiksi pahimmat, mitä hän on koskaan nähnyt.
Et ennuste oli... Eli se, että muutoksia on joka puolella päätä hirveän paljon. Mutta tässä niin kuin myös se Herran johdotus ja se, että mä sanoin, että suojelusenkelillä oli vähän hoppupoppu, että se ei ihan ehtinyt varjeleen tuolta koivurungolta, mutta se nyt kuitenkin on sitten loppujen lopuksi ehkä enemmän siunaus. Ja se, että se lääkäri sanoi meille hyvin ihmeissään, että he on monen kollegan kanssa näitä kuvia katsoneet. Ja täällä on todella paljon just niitä muutoksia. Mutta elämää ylläpitävissä, eli aivorungon ja tyvitumakkeen alueella ei ole yhtään ainutta DAI-muutosta. Ja he ei pysty ymmärtämään, että mistä se johtuu. Me sanoimme, että kyllä me tiedetään. Että se suojelusenkeli sormi on ollut siinä, että Herra on lähettänyt sen. Ja Onniemeli oli viikon Tampereella teholla, sitten hän oli viikon Hämeenlinnassa teholla, sitten päästiin neurologian semmoiseen valvontayksikköön ja sitten mikä tää oli? Sä sait se hoitoringi. En minä tiedä. No et sä tiedä, kun et sä muista sitä. Mutta niin. Ja sitten tulikin mielenkiintoista, kun piti alkaa vakuutusyhtiön kanssa taistelee, että kun oltiin sanottu, että 16-vuotiaalle se kuntouttaminen on se tietysti kaikki tehdään ja yritetään, että tämmöiseen joko Helsinkiin tai Kuopioon, niin sitten kuntoutuslaitokseen, että saisi myös vertaistukea. No me päädyttiin Riihimäelle, missä osaston keski-ikä oli yli 70. Niin, kun siis joo, sen takia päädyttiin, koska vakuutusyhtiö oli sitä mieltä, että Onniemeli ei ole siinä kunnossa, että hän voisi lähteä tämmöiseen kuntoutukseen, kun on niin lyhyt aika siitä onnettomuudesta, niin siellä ei ole mitään hyötyä siitä. No sitten kun meillä oli joulukuussa palveri vakuutusyhtiön ja lääkärin ja kaikkien terapeutteen kanssa, oli meillä joulukuussakin, niin. Sitten siinä kohtaa alettiin puhua siitä, että no miten se jatkokuntoutus, niin meidän lääkäri totesi, no ei ole mitään semmoista kuntoutettavaa. Eli me mentiin niin kuin sit jo taas sinne toiseen päähän. Se, että hän oli täysin oikea puoli halvaantunut, niin mä en tiedä kuinka moni teistä näki, kun Onniemeli käveli tähän, että kuinka moni uskoisi, että poika on ollut alle puoli vuotta sitten halvaantunut. Sitten hänellä, kun hän oli pelastustoimien ajan käsin tässä asennossa, niin tämä hermopunos, joka on täällä olkapäässä, niin tuhoutui kokonaan. Ja sanottiin, siitä tuli sitten kovat hermokivut käteen tietysti, niin sitten sanottiin, että se on millin vuorokaudessa, mitä se hermo kasvaa takaisin. Et menee niin kuin siis, paljonko tuosta olkapäästä, niin on sormenpäihin, että niin kauan on kipuja. No nyt on päästy purkaan kipulääkkeet lähestulkoon kokonaan. Näytätkö sun käden liikkeet? Et pientä hienomotoriikkahäikkää on vielä sormenpäissä, mutta eipä kauheasti. Puristusvoima oli nolla tietysti lähtötilanteessa. Viimeksi oli 22 kiloa. Ja vasemmassa kädessä se oli vähän reilu 30 kiloa, että se on niin kuin aika lähellä jo sitä. 6 kilometrin lenkkejä kävelee ilman apuvälineitä, pyöräilee salilla sen tunnin verran ja äiti oli vaan silleen, että juu, kiitos, riittäisi. Että näin. Ne kognitiiviset asiat on ollut se suurin kynnyskysymys. Muisti, tämmöiset toimimiset, niin nekin kaikki koko ajan paranee. Ja nyt on aloitettu suorittamaan ammattikoulun näitä lukuaineita kotona etäkursseina ja päähän tulee biolasi ja palanen. Ollaan just saatu leikkausaika, eli 6.5. pää avataan taas ja sinne tehdään. Siellä on 5x7 cm reikä tuossa kallossa, niin se korvataan. Ja sitten tässä tulee suuret tutkimukset, että poika ei muista tapahtuneesta mitään. Et kiitos Herralle myös siitä, koska se varjelee niin paljon. Edelleen hän haluaa rekkakuskiksi. Ja nyt on sitten vaan se aihe, että 29. päivä on tutkimukset, 16.5. on lääkäri, joka päättää sitten sen, että onko Onniemeli mahdollista saada rekkakorttia vai ei. Että kiitos teistä joka ikiselle rukoilijalle,
jotka olette niin kuin meitä jaksanut kantaa ja muistaa. Ja muistakaa aina, että Herra on hyvä. Kannattaa olla kiitos. Ei, selvä. Oh, yeah.
haluan puhua teille tänä iltana Jumalan läsnäolosta ja pyydän kaikkia vielä nousemaan ylös, niin rukoillaan sitä, että tämä saisi olla konkretiaa meidän illassamme tänään ja meidän elämässämme niin, että tämä ei ole vain pelkkä joku luento, vaan tämä on todellakin jotain, mikä koskettaa meitä kaikkia, että me saisimme tänään kokea, mitä on Jumalan läsnäolo. Ilmaisee hän itsensä sitten rauhana, ilona, rakkautena tai jollakin muulla tavalla parantavana Jumalana. Kiitos Herra siitä, että olet koonnut tämän seurakunnan yhteen tänne tänään ja Herra Jeesus, me haluamme ylistää palvoa sinua. Ja Isä, pyydä Jeesuksen nimessä, että tee tämä puhe todelliseksi meidän elämässämme tänään. Anna meidän kokea, Herra, sun läsnäoloasi. Sä näet, jos jollakin on kipua, sairauksia, vaikeuksia olla täällä tänään, ja, tai on ongelmia omien ajatustensa kanssa, on aivosumua, ajatushäirintää, jollain tavalla vaikea olla. Kiitos Herra siitä, että sinä itse vaikutat sitä, sillä tavalla, että sä teet tämän olotilan täällä mahtavaksi omalla läsnäolollasi. Jeesus, me tiedämme, että kun sinä tulet paikalle, ja me Jeesus käskikin rukoilemaan, että tulkoon sinun valtakuntasi. Herra, me pyydämme sinun valtakuntasi, me pyydämme sinun läsnäoloasi, me pyydämme sinun voimavaikutustasi, me pyydämme, Herra, sinun terveyttäsi. Herra, sinä olet noussut ylös, ja kiitos Herra siitä, että me saamme tällä hetkellä ylistää ylösnoussutta Jumalaa. Ylösnoussutta Jeesusta. Kiitos Herra siitä, että Efesolaiskirja 2.6 sanoo, että meidän henkemme on asetettu taivaallisiin. Ja me ylistämme ja kiitämme Herra sua siitä, että sä oot verelläsi ostanut meidät ja nostanut meidät korkeaan hengelliseen asemaan Kristuksessa. Ja siitä me ylistämme ja palvomme sinua. Halleluja. Kiitos Herra siitä, että annat jokaisen kokea täällä, että täällä on helppo ja hyvä olla. Aamen. Aamen. Joo. Jumalan läsnäolo. Oletko saanut kokea Jumalan läsnäoloa elämässäsi? Mä uskon, että myöskin Onni Emelia ja heidän perheensä sai kokea sitä. Silloin kun tulee suuria vaikeuksia elämään, mä olen huomannut sen, että jos on oikein suuria vaikeuksia, ongelmia, niin Jumala haluaa silti pitää meidät tasapainossa. Jos me turvaamme häneen, niin hän nostaa siihen enemmän omaa vaikutustaan, omaa rauhaansa, omaa lepoansa, niin että meidän mielemme ei tarvitse järkkyä näissä vaikeissa tilanteissa. Mä usein haluan aloittaa monia puheita ihan sieltä ensimmäisestä Mooseksen kirjasta, siitä lähtökohdasta, missä Adam ja Eeva oli, missä oli vielä kaikki hyvin. Ja täällä on ensimmäinen Mooseksen kirja, ensimmäinen luku, jakeet 27 ja 28, siellä sanotaan näin. Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa, Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Ja Jumala siunasi heidät ja Jumala sanoi heille, olkaa hedelmällisiä, lisääntykää ja täyttäkää maa ja tehkää se itsellenne alamaiseksi ja vallitkaa meren kalat ja taivaan linnut ja kaikki maan päällä liikkuvat eläimet. Mä ajattelen sitä, kuinka Jumala loi ihmisen alun perin läheiseen yhteyteen itsensä kanssa. Eli oli jatkuva keskusteluyhteys Jumalan kanssa. Ja mä oon pohtinut usein sitä, että luonnollinen ihminen tai ihminen ylipäänsä ei voi olla koskaan täysin onnellinen ja tyytyväinen elämäänsä, ellei hän pääse jälleen läheiseen yhteyteen Jumalan kanssa. Koska Jumala on luonut ihmisen läheiseen yhteyteen ihmisen kanssa. Ja jos ihminen ei ole siinä yhteydessä, niin ihminen etsii korvikkeita, jotta hänellä olisi edes jollain lailla hyvä olla. Ja näitä korvikkeita etsitään niin monella tavalla tänä aikana. Mun ei tarvitse edes teille luetella kaikkea niitä riippuvuuksia, mistä ihminen hakee lohtua itselleen. Ja kuitenkin se alkuperäinen hyvä, minkä Jumala on ihmiselle tarkoittanut, niin se on se, mikä vain voi tyydyttää ihmisen sielun. Sanooko kukaan tähän aamenta? Aika moni sanoo, se on ihan hyvä. Okei, eli tämä on mielenkiintoista se, kuinka Jumala, kun hän loi ihmisen, niin hän antoi heti ihmiselle näyn. Heti ensimmäisenä antoi ihmiselle näyn ja tehtävän.
Eli ihmistä ei luotu sillä tavalla vaan, että no niin, tuossa voitte jonkun omenapuun alla roikkua ja pidätte suun auki, jos on nälkä tai jotain vastaavaa. Ei, vaan annettiin selkeä tehtävä, olkaa hedelmälliset, lisääntykää, täyttäkää maa ja tehkää se itsellenne alamaiseksi. Eli Jumala antoi myöskin auktoriteetin, hän antoi kyvyn, tietotaidon toimia siellä paratiisin keskellä. Aivan samalla lailla on tänä päivänä. Jumala haluaa, ystävä, että sinulla on myöskin näky tässä elämässä. Ensinnäkin yksi näky on se, että me ollaan Jumalan lapsia, me ollaan menossa kohti ikuista elämää. Ja niin kuin Abrahamkin tähyili aikoinaan jo uutta Jerusalemia, niin se on meidän ikuinen kotimme. Mutta hän haluaa antaa myöskin läheisemmän näyn, että me tiedämme, että meidän elämämme ei ole turha. Saarnaajan kirjassa Salomo kirjoittaa siitä, että ihmisen näkökulmasta, että kaikki on turhuutta, jos me emme anna elämäämme Jeesukselle. Mutta Jeesuksen kanssa eletty elämä ei ole turhaa. Se ei ole koskaan turhaa. Se on joka päivä hyödyllistä ja joka päivä Jumala haluaa ohjata ja johdattaa ja vaikuttaa tahtomista ja tekemistä. Ja pohdin myöskin sitä, kuinka Raamattu kertoo siellä ensimmäisen Mooseksen kirjassa, että Herra Jumala, eli Jehova Elohim Jeesus, silloin, jonka persoona oli kätketty vielä Vanhan testamentin aikaan, niin täällä kerrotaan, kuinka he kuulivat, Adam ja Eeva kuulivat, kuinka Herra Jumala käyskenteli paratiisissa illan viileydessä. Eli minä uskon, että Jumala säännöllisesti halusi kohdata ihmisen. Hän loi ihmisen, hän kaipasi ihmistä keskustelukumppaniksi. Oletko oppinut keskustelemaan Jumalan hengen kanssa rukouksessa? Mä heitän tämmöisiä kysymyksiä, ei tarvitse vastata, vaan pohtia mielessä, niin onko se mahdollista? Onko mahdollista päästä keskusteluyhteyteen Jumalan kanssa? Jeesus aukaisi meille tien kaikkein pyhimpään. Minä uskon, että on täysin mahdollista päästä keskusteluyhteyteen Jumalan hengen kanssa. Ja tämä on Jumalan tahto, tämä on Jumalan tahto ollut alusta saakka, hän haluaa kohdata ihmiseen. Syntiin lankeemus poisti Jumalan läsnäolon. Adam ja Eeva ajettiin pois paratiisista, ajettiin pois Jumalan jatkuvasta läsnäolosta. Minkälainen oli paratiisin ilmapiiri, oletko pohtinut sitä? Siellä ei ollut sateita, siellä ei ollut myrskytuulia, siellä oli tasainen ilma koko aika. Mikähän on ollut lämpötila siellä, ei ollut tarvinnut vaatteita. Jos sä pohdit, mikälainen on Suomen kesä, jos on 18 astetta, 20 astetta, ei taida riittää. Ainakaan mun vaimolle ei riittäisi. On kylmä täällä, eikö niin? Eli täytyisi olla, varmaan on ollut jotain 24 tai jotain, mutta tasainen, jatkuvasti tasainen lämpötila. Ei ole mitään ollut myrskyä, ei vaihtuvuutta. Mä uskon, että Jumala haluaa, Raamattu kertoo meille hebrealaiskirjassa myöskin, että Jumala todellakin palautti meidät jälleen siihen samaan yhteyteen, siihen Jumalan seitsemännen päivän lepoon Kristuksen kautta. Eli paratiisimaiset olosuhteet voivat olla tänä päivänä ja löytyä meidän sydämestämme. Joku voi sanoa, että ei pidä paikkaansa, tämähän on vaan pelkkää kaaosta, mutta tavoitteena on kuitenkin tämä. Laulujen laulussa, mikä on tämmöinen hebrealainen häälaulu, jossa kuvataan Kristuksen ja hänen seurakuntansa välistä yhteyttä. Täällä sulhanen puhuu morsiamelleen ja sanoo näin. Suljettu yrtitarha on siskoni morsiameni, suljettu kaivo, lukittu lähde. Sinä versot kuin paratiisi, jossa on granaatti, omenia ynnä kalliita hedelmiä, kooferkukkeja ja narduksia ja niin poispäin. Eli morsian verso kuin paratiisi. Minä väitän, että Jeesus palautti meille mahdollisuuden päästä takaisin paratiisiin. Ja Pyhän Hengen kautta Isä ja Jeesus asuvat meidän sydämissämme. Uskotko sinä tähän? Amen. Uskotko, että Jumala itse asuu sinun sydämessäsi Pyhän Hengen kautta? Amen. Eli siellä on silloin paratiisi, missä on Jumala. Mitä mä tarkoitan tällä paratiisilla? Mä tarkoitan, että sinulla on mahdollisuus päästä takaisin Jumalan läsnäoloon. Sulla on mahdollisuus päästä siihen
tasaiseen, rauhalliseen ilmapiiriin Jeesuksen kanssa. Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva sinun sydämesi ja sinun ajatuksesi Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassa. Eli tämä on mahdollista Jeesuksen kanssa. Sen tähden tämä on hyvä sanoma. Tämä ei ole pelkästään hyvä sanoma sen tähden, että me ollaan saatu ikuinen elämä, kun me uskomme Jeesukseen. Vaan tämä on hyvä sanoma sen tähden, että me voimme elää elämää nyt jo Jumalan läsnäolossa. Eikö se ole hieno juttu? Ja sen tähden mä väitän, että ihminen ei voi olla täysin tyytyväinen ilman täydellistä yhteyttä luojaansa. 1 Timoteus 6.6. Suuri voitto onkin jumalisuus yhdessä tyytymättömyyden kanssa. Tuliko virhe? Suuri voitto onkin jumalisuus yhdessä tyytyväisyyden kanssa. Se on suuri voitto, se ei ole itsestäänselvyys. Mä aina välillä heitä jotakin tuommoisia pieniä virheitä, mä katson, että olette sitten hereillä. Kyllä te olitte ihan hereillä. Hyvä. Joo. Eli ihminen luotiin Jumalan läsnäoloon ja Jumala haluaa asua kansansa keskellä. Ja ilmestyskirja luku 21 kertoo, äsken oltiin alussa ja nyt ollaan ihan lopussa. Raamattu kertoo ihmiskunnan alun ja ihmiskunnan lopun. Ja minä kuulin suuren äänen valtaistuimelta sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä. Ja hän on asuva heidän keskellään ja he ovat hänen kansansa ja Jumala itse on oleva heidän kanssaan, heidän Jumalansa. Hän on pyyhkivä pois kaikki kyyneleet heidän silmistään, eikä kuolemaa ole enää oleva, eikä murhetta, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva, sillä kaikki entinen on mennyt. Ajattelin, että tulee aika, tulee päivä, jolloin meidän mielessämme ei ole mitään negatiivista muistoa, ei mitään negatiivista muistikuvaa siitä menneisyydestä, kaikesta häpeästä, kaikesta synnistä, missä me ollaan eletty. Kaikki on pyyhitty pois ja meillä ei ole myöskään mitään muistikuvaa sellaista ihmisistä, jotka ei ole pelastunut. Meillä se on vaan pelkkää riemua, kun taas sitten ne ihmiset, jotka joutuu kadotukseen, joutuvat elämään sen oman muistikuvansa niiden väärien valintojensa kanssa ikuisesti. Eikö ole hirvittävä kohtalo? Ja tämän tähden on niin äärettömän tärkeää se, että minä ainakin ajattelen tällä tavalla näin, että meidän uskon elämämme on jotakin sellaista elävän yhteyden tavoittelua Jumalan sanan kautta, mutta myöskin Pyhän Hengen kautta. Täällä psalmi 26 ja 8 on mä kaivan sen esiin, koska tämä on niin hieno kohta. Tämä on Daavidin laulu. Täällä Daavid sanoo tällä tavalla näin jakeessa 8. Herra, minä rakastan sinun huonettasi, sinun asuin sijasi, sitä paikkaa, jossa sinun kirkkautesi asuu. Me tiedetään Daavid, joka oli Jumalan sydämen mukainen mies. Hän lankesi yhden kerran elämässään todella pahasti ja mä oon miettinyt sitä Daavidin tekemää parannusta. Se oli todella voimakas parannus, minkä hän teki sen jälkeen. Onko täällä ketään sellaista, joka on tehnyt omasta syntielämästään laulun? Ei taida olla, mutta Daavid teki monta. Hän teki monta psalmia siitä, missä hän teki syntiä ja kuinka hän teki parannusta. Ja se kertoo siitä, että ihminen, joka todella kokee ja tietää, että hän on saanut syntinsä anteeksi, niin hän uskaltaa avoimesti puhua siitä. Miettinyt joskus sellaisia henkilöitä, niin kuin olen maininnut, kun tämä Joyce Meyer esimerkiksi, jonka isä käytti häntä hyväkseen, kun hän oli lapsi. Hän uskaltaa avoimesti puhua siitä suurille ihmisjoukoille, joka kertoo siitä, että hän on parantunut siitä. Koska siellä sanotaan ensimmäinen Johanneksen kirje, ensimmäinen luku, muistaakseni jae 6, että jos me valossa vaellamme, niin meillä on yhteys keskenämme. Ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä.
Eli jos me ollaan avoimia, läpinäkyviä, eli tämä läpinäkyvyys kertoo ihmisen vapaudesta ja siitä, että ihminen on parantunut sisäisistä haavoista. Hän uskaltaa olla avoin, hän uskaltaa olla läpinäkyvä. Niin kauan kuin me salaillaan asioita, niin kauan kuin meidän sydämessämme on pimeätä, siellä on asioita, mitä me kätkemme, se myöskin estää meitä kokemasta Jumalan läsnäoloa. Mitä avoimempi olet, mitä avoimemmin tuot esiin asioita, esiin parannettavaksi, niin sitä suurempaan Jumalan läsnäoloon pääset. Tämä on hieno asia, mutta tämä on myöskin vaikea asia monille, koska siellä on niin paljon kipeitä asioita, mitä ihminen pyrkii kaikin keinoin tavallaan varjelemaan. Ja kuitenkin se kaikki johtaa siihen, että ihminen ei pääse parantumaan niistä, mitä hän kätkee. David jatkaa psalmi 122.1. Tämä on matkalaulu. Minä iloitsin, kun minulle sanottiin, menkäämme Herran huoneeseen. Eli tämä oli riemu, kun hän meni kohtaamaan Herraa. Meidän jalkamme saavat seisoa sinun porteissasi Jerusalem. Ja sen tähden on äärettömän tärkeää. Uskovien yhteys on todella mahtava asia. Mä oon nähnyt, niin kuin ollut surullinenkin siitä, kun tämä korona erotti tosi paljon ihmisiä uskovia toisistaan. Monet jäi pois koko seurakuntayhteydestä. Ja myöskin monet saivat sellaisia mielipiteitä tuosta koronasta ja rokotteesta, että ne vielä enemmän hajotti uskovien yhteyttä. Siellä oli muuten sielun vihollinen takana, koska se rikko uskovien välejä. On aina, yhteys on, ystävät, kaikkein tärkein uskovien keskuudessa. Kun siellä on elävä yhteys, niin siellä on Jumalan läsnäolo aina. Kaiken näköinen kiista, keskinäinen kiista tuhoaa sitä Jumalan läsnäoloa. Minkälaisessa ilmapiirissä Jumalan läsnäolo viihtyy? Täällä Jesaja-kirja 57:17. Sillä näin sanoo korkea ja ylhäinen, jonka asumus on iankaikkinen ja jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki. Että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja saattaisin särjettyjen sydämet eläviksi. Me eletään, ystävät, ajakautta. Tämä ajakausi on tiedon ajakausi. Te kaikki tiedätte tämän, kuinka paljon ihmiset surffailee netissä. Ja mä ajattelen tällä tavalla näin, että tämä on myöskin, ollaan palattu tietyllä tavalla ihan samaan kaltaiseen tilaan kuin Aadam ja Eeva oli. Siellä rabbit kertoo, että paratiisissa alun perin siellä oli aivan paratiisin keskellä, niin kuin Raamattukin sanoo meille, oli elämänpuu ja oli hyvä ja pahan tiedon puu. Ja ne oli rabbien mukaan sen kummun päällä molemmat, ihan vierekkäin. Ja me ollaan samankaltaisessa tilanteessa joka ikinen päivä. Me joudumme valitsemaan tai me saamme valita, valitsetko elämänpuun ja lähdetkö tätä hedelmää syömään Pyhän Hengen ohjauksessa vai valitsetko hyvä ja pahan tiedon puun. Onhan siellä tosi paljon hyvää tietoa siellä netissä, mutta siellä on myöskin käärme. Aivan samalla lailla kuin tiedon puun oksilla oli käärme. Ja on, sen tähden on äärettömän tärkeää varjella itseään turhalta tiedolta. Oletko oppinut varjelemaan itseäsi turhalta tiedolta? Ei me tarvita kaikkea sitä tietoa, mitä me luetaan netissä. Kuka on samaa mieltä? Kuka ei ole samaa mieltä? Eli tämä on niin kuin tosi, tosi tärkeää, koska Jumala itse sanoi, joka syö siitä puusta, tiedon puusta, hänen pitää kuolemalla kuolemaan. Ja mä uskon, että tämä vaara on olemassa edelleen. Ja mä haluan rohkaista meitä kaikkia, ystävä, syödään enemmän elämän puusta. Tämä elämän puu on yhtä kuin Kristus. Ja Kristus asuu myöskin meissä. Hän haluaa kasvattaa sinussa Hengen hedelmää, joka on rakkaus. Ja mitä voimakkaammaksi ja suuremmaksi kasvaa tämä Hengen hedelmä nimeltä rakkaus, sitä niin kuin voimakkaammassa Jumalan läsnäolossa sinä saat elää. Saat kokea sitä, että mitä läheisemmäksi tulee Jeesus, sitä
voimakkaammin pyhänkin muistuttaa sinua päivittäin, että sinä olet hyväksytty, sinä kelpaat, sinä olet Jumalan lapsi. Mitä lähempänä me ollaan häntä, pyhähenki muistuttaa, hän puolustaa meitä, hän auttaa meitä siinä. Mutta mitä enemmän me syömme tiedon puusta, mitä enemmän me pääsemme siitä täyttymään tiedolla, sitä enemmän se rakentaa meissä olevaa ylpeyttä, koska tieto paisuttaa. Tieto paisuttaa, mutta rakkaus rakentaa. Ja Jumala on rakkaus, ja sen tähden Jumala viihtyy nöyryyden keskellä, ja jos me vietämme kauheasti aikaa siellä tiedonpuun ääressä, se lisää meissä tietoa, myöskin tarpeetonta tietoa, ja se ylpistää meitä. Tän ajan ihmiset nauttii siitä valtavasta tietomäärästä, ja joku on sanonut, tiedätkö, joku on sanonut näin. Mä en ole varma, onko tämä totta, mutta mulle on vakuutettu, että se on näin. Että tiedon määrä netissä kaksinkertaistuu joka 24 tunti. Ihan mieletön määrä tietoa siellä. Ja se lisääntyy koko aika. Kukaan ei pysty enää ammentamaan sellaista tietomäärää, ja sen tähden mä itse olen ainakin koen, että Jumalan henki muistuttaa tästä koko aikaa, että hän on meidän opettajamme. Hän tietää, minkälaista tietoa me tarvitsemme. Me emme tarvitse kaikkea sitä tietoa, mitä me luetaan. Saako se hyvää mieltä aikaan meissä, jos me katsotaan taas, että puukotus siellä. Ortodoksi pappia puukotettiin kesken messun. Ja se on järkyttävää tietoa, se on pahaa tietoa. Mutta siellä on myöskin hyvää tietoa, mutta jos Jumalan henki ei opeta, jos Herra ei huonetta rakenna, niin turhaan rakentajat vaivaa näkevät, sanoo, oliko se psalmista 27. Ja sen takia mä haluan niin kuin muistuttaa itseäni ja meitä kaikkia, ystävät, rakastetaan Jumalan sanaa, vietetään aikaa Jumalan sanan ääressä, koska Jumalan rakkauden läsnäolo viihtyy tämän kirjan läheisyydessä. Jumala näytti mulle kerran sen. Mä olin rukouksessa ja mulle näytettiin näky. Mä näin näyn, missä oli Jumalan sana avattu näin. Ja siinä oli voimakas pyörre sen päällä. Ja Herran henki puhui mun sisimpääni ja sanoi, että minun voimani ja henkeni ja viisauteni lepää tämän kirjan yllä. Ja hän haluaa opettaa meitä. Ja tämä on elämän leipää. Me näytettiin äsken ehtoollista. Jeesus itse sanoi, joka syö minun lihani ja juo minun vereni, hän elää ikuisesti. Ja kun me syödään Jumalan sanaa, niin se on ikuista ruokaa meille. Matteus 4:17 täällä kerrotaan siitä, kuinka Jeesus, sen jälkeen kun hänet oli kastettu Jordanilla, niin täällä sanotaan näin, siitä lähtien Jeesus rupesi saarnaamaan ja sanomaan, tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja hän kierteli kautta koko Galilean ja opetti heidän synagogissa ja paransi kaikenlaisia tauteja, kaikenlaista raudanutta, mitä kansassa oli. Eli Jumalan läsnäolo, kun laskeutuu seurakunnan ja uskovien ylle, niin sairaat alkaa paranee. Ja sen takia me tarvitsemme, ystävät, sitä, että Jumalan läsnäolo tulee meidän keskellemme. Ensimmäisessä korintolaiskirjeessä 14:2 siellä kerrotaan, kuinka korintolaiset huusivat Herran Jeesuksen nimeä yllensä. Sillä käytetään kreikan kielestä sanaa epikaleo, eli huutaa yllensä Jumalan voimaa, Jumalan läsnäoloa. He olivat täyttyneet jo pyhällä hengellä, mutta silti he huusivat Jumalan voimaa yhä uudelleen ja uudelleen. Ystävät, me tarvitsemme Jumalan voimaa meidän elämäämme. Tiedättekö miksi? Koska Jumala riisuu meitä meidän omasta voimastamme pois. Oletko huomannut tämän omassa elämässä? Että Jumala ei tarvitse, Jumala ei mielisty miehen jalkojen nopeuteen. Ei mielisty ihmisvoimaan, vaan hän tekee meistä heikon. Paavali joutui kokemaan tämän. Hän sai saatanan enkeli rusikoimaan häntä. Ja Jumala sanoi, minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Minun armossani on sinulle kyllin. Ja Paavali joutui kokemaan tätä. Ja mä uskon, että me kaikki joudutaan kokemaan tätä. Tässä oli todistus siitä, että Jumala sallii, että ihminen saa kokea, että
hän on kuolevainen, hän on itsessään heikko. Meidät on luotu riippuvaisiksi. Oletko nähnyt, kuinka pieni lapsi on siellä? Pieni lapsi, oletko nähnyt koskaan pientä lasta 5-vuotiaista, 6-vuotiaista, joka paukuttelee henkseleitä ja sanoo, että kyllä minä tiedän. Ei, hän roikkuu isän kädessä kiinni koko aika. Ja sitten mennään eteenpäin, niin isä mikä toi on, isä mikä toi on, mikä toi on. Eli täysin riippuvainen isästä. Mä uskon, että Jumala haluaa, että me olemme samalla lailla täysin riippuvaisia, että isä mikä toi on, isä mikä toi on, mitä toi jae tarkoittaa isää. Eikö niin, vaan riippuvainen. Vähän tarkkailen teidän ilmeitä. Joo. Eli Jumalan läsnäolossa sairaat paranee, mutta ajatelkaa sitä, kun Jeesus eli 30 vuotta, ei hänen kauttaan parantunut yhtään sairaasta. Ja silti Jumalan armo oli hänen päällään, Jumalan armo opetti hänelle kirjoituksia, hän kasvoi siellä ja hän oppi, hänestä tuli tie, hän oppi tuntemaan Jumalan sanaa, Pyhänkin opetti häntä, mutta sitten messianinen voitelu laskeutui hänen ylleen siellä Jordanilla, kun Johannes kastoi hänet. Ja sen jälkeen alkoi voimavaikutus vaikuttaa ja Jeesuksen jumaluus tuli näkyviin, Jeesuksen jumaluus tuli esiin sieltä ja sen jälkeen, kun tämä voimavaikutus laskeutui, sairaat alkoi parantumaan. Oletko huomannut sen, että kun Jumalan voimavaikutus liikkuu seurakunnan keskellä ja kokouksen aikana, niin säryt lähtee. Mä olen huomannut monta kertaa. Yhtäkkiä, jos on ollut kipuja, särkyjä, ne vaan lähtee. Ja sitten kun menee kotiin, niin ajattelin, että nyt mä parani, mutta sitten palautuu siellä kotona. Mutta se on se ilmapiiri, joka poistaa kivun. Se on se ilmapiiri, joka saa aikaan hyvää oloa. Se on se ilmapiiri, missä on helppo ja hyvä olla. Mutta joskus Jumala parantaakin. Niin, että se kipu ei palaa. Ja sen tähden mä uskon, että me tarvitaan tänä päivänä ja näinä viimeisinä aikoina enemmän kuin koskaan Jumalan läsnäoloa keskuuteemme. Et Jumalan läsnäolo laskeutuu meidän yllemme ja ihmeet ja merkit on siellä, missä on Jumalan läsnäolo. Myöskin, kun Jumalan läsnäolo laskeutuu uskovien ylle, niin uskon henki alkaa vaikuttamaan. Ja on helpompi ottaa vastaan ja uskoa siihen, että hei, minäkin voin parantua. Minäkin voin vapautua nyt tästä mielen ajatushäirinnästä. Minäkin voin päästä tästä aivosumusta eroon. Minäkin voin kokea sen, että nämä tunnelukot, jotka minussa on, ne avautuu. Ja ne tukahdutetut tunteet, mitkä on patoutunut mun sisääni, ne lähtee virtailemaan. Kaikki tämä voi tapahtua siellä, missä Jumalan läsnäolo liikkuu ja vaikuttaa. Uskotko sinä tämän? Me tarvitaan tämän kaltaista Jumalan läsnäoloa ja se tulee, kun me huudamme. Meidän tulee vain tietää, että meidän tulee etsiä tätä. Täällä Luukkaan evankeliumissa, kun messianinen voitelu oli laskeutunut Jeesuksen ylle, niin hän saapui Nasaretiin, jossa hänet oli kasvatettu. Ja hän meni tapansa mukaan sapatin päivänä synagogaan ja nousi lukemaan. Niin hänelle annettiin profeetta Jesajan kirja, ja kun hän avasi kirjan, löysi hän sen paikan, jossa oli kirjoitettuna, Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille, hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen saarnaamaan Herran otollista, eli Herran riemuvuotta. Tässä me nähdään, mihin isä lähetti poikansa. Hän lähetti vapauttamaan, saarnaamaan vangituille vapautusta. Tämä aikakausi sitoo meitä helposti monella tavalla. Jos luet paljon uutisia sodasta, nyt on Israel siellä sodan partaalla, siellä Iran uittelee. Jos luet paljon Ukrainan sodasta ja kun meillä on tämä karhu murisemassa tuossa naapurissa, niin kyllä helposti tulee pelko, joka sitoo. Täällä on monenlaista pelkoa, monenlaista ahdistusta, monenlaista tuskaa voi olla. Me tiedetään, että nuorten keskuudessa väkivallan määrä on lisääntynyt huimasti, itsemurhayritysten määrä on lisääntynyt huimasti.
Ja sen tähden, ystävät, niin minä ajattelen näin, että meidän tehtävä uskovina on löytää sellainen turvapaikka Jeesuksen kanssa, että me voidaan sydämestämme sanoa näille ihmisille, jotka pelkää, että hei, on olemassa turva. On olemassa turvapaikka. Herran nimi on vahva torni. Vanhurskas juoksee sinne ja saa avun. Uskotko tämän? Eli jos sä oot oppinut löytämään turvan Jumalan läsnäolon rukouksessa, ja mä ajattelen näin vielä, että kun uskovat tulee yhteen, ja me ollaan rukoiltu ja löydetty se Jumalan läsnäolo, ja kun monta uskovaa tulee yhteen, siellä on iso Jumalan läsnäolo. Näin oli alkuseurakunnan aikana, ja minä vakaasti uskon siihen, että Jumala etsii jälleen sen, mikä on mennyttä. Mä uskon vakaasti siihen, että ennen kuin Jeesus hakee seurakuntansa pois, hän ilmestyy vielä, antaa viimeisen herätyksen vielä omalle kansalle. Minä olen nähnyt tämän, hän on näyttänyt sen mulle, ja sen tähden mä julistan myöskin tätä. Ja sen tähden, jos koet olevasi vanki jollain elämän osa-alueella, joku synti hallitsee, joku pakko miele hallitsee, pakko ajatus hallitsee, joku asia orjuuttaa sinua, niin Jumalan läsnäolossa vangitut vapautuvat. Tänäkin iltana me voidaan rukoilla sitä, että Jumalan läsnäolo laskeutuu ja Jumala haluaa edelleen vapauttaa. Täällä on jonkun verran epäileviä katseita. Hän haluaa vapauttaa. Vihasta, katkeruudesta, anteeksiantamattomuudesta on helppo ihmisen tänä aikana katkeroitua. Jeesus kertoi, että viimeisinä aikoina, niin kun laittomuus pääsee valtaan, Matteus 24 kertoo, niin kylmenee useimpien rakkaus. Ja kun rakkaus kylmenee, niin silloin pelko lähestyy hyvin helposti ihmistä. Raamattu kertoo meille ensimmäisen Joonaksen kirjeessä niin, että täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Kun pääset Jumalan läsnäoloon, siellä ei ole pelkoa. Siellä ei ole pelkoa. Se on aivan mahtavaa. Ja sen tähden on niin kuin hienoa julistaa sellaista Jeesusta, joka haluaa ilmestyä kansan keskelle. Sellaista Jeesusta, joka haluaa parantaa meidät. Sellaista Jeesusta, joka haluaa poistaa pelon, joka haluaa katkaista kaaleet. Joka haluaa, että hänen kansansa vapautuu iloitsemaan siitä pelastuksesta, jonka se on saanut. Eiks vaan? Ja sen tähden mulla on teidän kanssa pidetty muutamia seminaareja tunnelukoista. Niitä on 18 erilaista tunnelukkoa ja suomalaiset on hirmu kiinnostuneita nyt tunnelukoista. Ja syytä ollakin, koska kaikilla on niitä enemmän tai vähemmän. Mutta mitä tietoisemmaksi tulet siitä, millainen sinun sydämesi on? Ja mitä voimakkaammin Kristus saa sanansa kautta valaista meidän sydäntämme, niin Jeesus sanoi, totuus tekee vapaaksi. Te tulette tuntemaan totuuden. Ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Mä väitän näin, että mä oon kuullutkin, että on olemassa ihmisiä, jotka on käynyt psykoterapeutin vastaanotolla 10 vuotta säännöllisesti. Eikä valmista ole tullut. Miksi? Siksi, koska vain Jumalan henki voi tehdä meidät täysin terveiksi. Vain Jumalan henki. Sillä hetkellä, kun ihminen uudesti syntyy, niin hänen on luotu uusi henki, joka yhtyy Herraan, niin hän on yksi henki hänen kanssaan. 1 Korinttolaiskirje 6:17. Yksi henki. Sinun henkesi on uudesti luotu. Se on yhdistynyt Herran kanssa ja se on terve, se on vapaa. Sinussa on terveyden lähde, sinussa on elämän lähde. Jeesus sanoi, joka juo sitä vettä, jota minä hänelle annan, se vesi muuttuu hänessä sen veden lähteeksi, joka kumpuaa ikuiseen elämään. Elämän lähde on täällä. Se on terveyden lähde, se on Kristus lähde. Oletko löytänyt tämän lähteen? Kun sä kotona rukoilet, niin se lähde avautuu ja siellä voit jo kokea ja tuntea Jumalan läsnäoloa. Voiko mikään muu sanoma antaa tällaista toivoa? Ei mikään.
Menepä kysymään muslimilta, mikä on sun toivos. Pitää tehdä tekoja, pitää väkivaltaa, että Alla mielistyy. Me kysyy Jehovan todistajilta, joo, suorituksia ovelta ovelle. Rastia ruutuun, nyt näin paljon suorituksia, ei. Vaan Jeesus oman armonsa kautta nosti meidät tähän asemaan, että me voimme kokea hänen rakastavaa, parantavaa läsnäoloaan. Ja tämä on ihme, tämä on mahtava ihme. Mä tuon vielä yhden ajatuksen tähän, koska kukaan ei nuku tai ainakaan kuorsaa äänekkäästi. Täällä Kolossalaiskirje 3, 1 ja 2 sanoo näin. Jos te siis olette herätetyt Kristuksen kanssa, niin etsikää sitä, mikä on ylhäällä, jossa Kristus on, istuen Jumalan oikealla puolella. Olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on, älköön siihen, mikä on maan päällä. Eli Jumalan läsnäolo, mihin Jumalan läsnäolo laskeutuu, siellä on jo herätys. Siellä on heti herätys paikalla. Missä hengen lahjat toimii, siellä on jo herätys. Ihmiset heräävät näkemään, mitä heidän sydämessään on. Ihmiset heräävät näkemään, kuinka he kohtelevat toisiaan. Ihmiset heräävät näkemään sen, kuinka sulkeutunut minä olen, vai pystynkö minä avautumaan Jumalan rakkaudelle, pystynkö minä ottamaan rakkautta vastaan toisilta, sielunhoitajalta, tai pystynkö minä antamaan rakkautta, puhumaan kauniisti lähimmäisilleni, pystynkö minä puhumaan kauniisti omalle puolisolleni. Tiedättekö, että avioliitossa yksi paha sana, niin tarvitset 40 hyvää sanaa sen päälle, että rakkauspankki tulee täyttä. Joo. Kyllä, kyllä. Julistajan tehtävä on saattaa aikaan pahaa omaa tuntoa. Kyllä. Mutta Jeesuksen veri puhdistaa sen. Ja varsinkin, kun haluat tehdä parannuksen tässä, tämä on erittäin tärkeä. Tiedätkö, että puolisoiden, en tiedä miksi mun täytyy sanoa nämä sanat, mutta tiedätkö, että miksi, että puolisoiden täytyy oppia väittelemään viisaasti, eikä riitelemään tyhmästi. Siellä tuli yksi aamen. Joo, joo. Niin kauan kuin ihmisellä on tunnelukkoja ja hän on impulsiivinen ja hänellä on sisäisesti paha olo, niin se sisäinen paha olo saa aikaan sen, että sieltä tulee impulsiivisesti helposti pahoja sanoja. Mutta kun ihminen pikkuhiljaa paranee Kristuksen läsnäolossa ja hän löytää sisäisen levon, rauhan ja tasapainon, eli hänen sisimpänsä palaa takaisin sinne paratiisin ilmapiiriin, mistä hän on lähtenytkin, niin silloin hänellä on aikaa miettiä, mitä hän sanoo omalle puolisolleen. Taas mä tarkkailen teitä. Taas mä tarkkailen. Koska meidän hengellinen kasvumme ja kypsyytemme, se tulee näkyviin siinä, kuinka me kohtelemme omaa puolisoamme ja lähimmäisiä. Siinä se tulee näkyviin. Joo. Ja sen tähden Jeesus haluaa parantaa meitä koko aika. Ja minä uskon näin, että meidät on uudesti synnytetty Jeesus oven kautta Jeesus tielle. Ja Jumala haluaa, että me kuljemme ja kasvamme tätä Jeesus tietä pitkin niin, että me emme jää lapsen asemaan, vaan meistä tulee, niin kuin Johanneks kirjoittaa ensimmäisessä kirjeessään, nuoria uskovia ja lopulta kypsiä uskovia niin, että ne haavat paranee meidän sydämessämme niin, että meistä tulee sellaisia kypsiä uskovia, jotka ovat tasapainoisia, esimerkillisiä ja pylväsuskovia, joihin muut epävakaat voivat tukeutua. Ja silloin, kun tällaisia uskovia löytyy, Jumala antaa sen herätyksen, koska hän pystyy luottamaan vastasyntyneitä lapsia näiden uskovien hoitoon. Ei papit voi kaikkia hoitaa. Ei mitenkään, jos niitä alkaa tuleen 10 000 uskoon, niin 10 000 koputtelemassa pastorin oven takana, niin se on epätoivoinen projekti, eikö olekin? Niin. Niin kyllä me tarvitaan sitä, että on niitä semmoisia pylväsuskovia täällä Jumalan kansan keskellä, jotka ovat valmiita pitämään huolta näistä lapsista ja kertomaan heille näitä uskoelämän perusteita, eikö vaan? Joo. Nostanko ystävät ylös hetkeksi aikaa tässä näin ja kuunnellaan vähän aikaa tässä Herraa, että jos Jumalan henki haluaa puhua meille jotakin ja
Jos tämä puhe synnytti sinussa jotakin ajatuksia, jotakin sellaista halua tehdä parannusta, niin sä voit viedä niitä ajatuksia Herran eteen. Kiitos Jeesus siitä, että liikut täällä meidän keskellämme ja olet ollut täällä meidän keskellämme. Olet ollut lauluissa mukana, olet ollut ehtolissa mukana, olet ollut kaikessa mukana. Herra, sinä olet hiljainen tarkkailija, niin kuin ilmestyskirja 1. luku ihmisen pojan kaltainen, joka liikkuu siellä 7 kultaisen lampujalan keskellä. Ja Herra, kiitos siitä, että sä liikut täällä meidän keskellämme. Sä liikut täällä ja sinä vaikutat täällä. Ja sä olet vaikuttanut täällä alusta saakka ja vaikutat täällä edelleen. Ja isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä, laske läsnäolosi meidän yllemme. Laske läsnäolosi meidän yllemme niin, että me saamme kokea sinun rauhaasi. Me saamme kokea sinun iloasi. Me saamme kokea sinun rakkauttasi. Me saamme kokea sinun parantavaa voimaasi. Anna Herra rauhattomalle rauhaa, levottomalle lepoa. Anna ilottomalle iloa. Anna sellaiselle henkilölle, jolla on rakkausvajetta, anna hänen kokea sinun läsnäoloasi ja rakkautta, Herra. Sinä tiedät, mikä on meidän tarpeemme. Sinä pystyt täyttämään meidän tarpeemme. Kiitos Jeesus siitä. Täällä on sellainen henkilö, mä koen, että Jumalan henki puhuu sinulle, jolla on tämmöinen voimakas itsesyytös. Itsesyytöskampanja meneillään oikein sinun mielessäsi. Täällä on semmoinen naispuolinen henkilö, sulla on sellaista itsesyytöstä ja sinä puhut itsellesi yhä uudelleen ja uudelleen, minä en kelpaa. Ja tämä johtuu siitä, että sinun, etenkin sinun äitisi oli tämmöinen, äitisi ikään kuin jatkoi sitä suvussa kulkevaa kierrettä, voisiko sanoa jopa kirousta, että hän oli itse saanut kokea tätä, mutta hän välitti niitä ajatuksia sinulle ja sinun sydämessäsi kaikuu nämä äidin sanat, että sä et kelpaa, sä et ole riittävä ja tämä on vaikuttanut sinun avioliittoosi myöskin. Jotenkin Jeesus haluaa sanoa sinulle näin. Näin, tällaisia sanoja sinä et löydä minun sanastani, vaan minun sanani sanoo sillä tavalla, että minun vereni on puhdistanut sinun sydämesi. Sinä olet minun lapseni. Ja sinut on nostettu asemaan, jossa sinä kelpaat. Ja sinun tulisi löytää tästä sanasta oma asemasi Kristuksessa ja luottaa ja uskoa siihen, että sinä kelpaat. Ja luottaa ja uskoa siihen, mitä Raamattu sanoo. Sinun tulisi luottaa siihen, mitä Raamattu sanoo enemmän kuin siihen sisäiseen puheeseen. Mikä sinulla on. Sen tähden tulee tänä iltana tietoiseksi siitä sisäisestä puheesta. Sinä moitit itseäsi, sinä väheksyt itseäsi. Ja se ei ole minun tahtoni, sanoo Herra sinulle. Halleluja, Herra, me ylistämme ja palvomme sinua. Isä, mä pidän Jeesuksen nimessä aina jokaisen täällä olevan tällä hetkellä oikein keskittyä siihen, minkälaisia tunteita, minkälaisia ajatuksia Pyhä Henki nostaa itse kunkin mieleen juuri nyt? Ystävä, tule tietoiseksi ajatuksistasi ja tunteistasi juuri nyt. Nimittäin Jumalan Henki haluaa tehdä sinut tietoiseksi. Tietoiseksi siitä, koska sanalaskut 23:7 sanoo näin, niin kuin ihminen mielessään ajattelee, sellainen hän on. Sinä voit omilla ajatuksellasi masentaa itsesi. Sinä voit omilla ajatuksillasi painaa itsesi alas. Ja sen takia jotenkin Herra haluaa sanoa, että täällä on useammalle tulee tämmöinen rohkaiseva ja kehottava sanoma. Älä paina itseäsi alas negatiivisten ajatuksen avulla. Vaan opi ajattelemaan itsestäsi niin kuin Raamattu sanoo. Opi ajattelemaan itsestäsi oikein. Filippiläiskirja 4:8 sanoo näin, ja vielä veljet koskee sisaria myös. Kaikki mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, mikä rakastettavaa, mikä hyvältä kuuluvaa, jos on jokin hyve, jos jotakin kiitettävää, sitä ajatelkaa. Tämä on jollekin niin kuin voimakkaasti se, että tule tietoiseksi ajatuksistasi. Jeesus käski meitä valvoa ja rukoilla joka hetki. Valvominen tarkoittaa sitä, että me valvomme omaa mieltämme.
Koska ajatuksista tulee tunteet ja tunteita seuraa teot. Kiitos Herra siitä, että sinä annat valosi loistaa, läsnäolosi paljastaa. Ja mä pyydän oikein Jeesuksen nimessä, että auta jokaista tulemaan tietoiseksi siitä, että millä tavalla hän kohtelee itseään. Millä tavalla hän on kohdellut itseään tänä päivänä, menneenä päivinä. Ja millä tavalla sinä haluaisit antaa muutosta ajatusmaailmaan niin, että se ihmisarvo, se uuden ihmisen arvo Kristuksessa tulee selkeämmin tietoisuuteen ja näkyviin. Kiitos Herra siitä, että vaikutat tätä. Isä, mä pyydän Jeesuksen nimessä paranna jonkun miehen eturauhan. Täällä on jollakin eturauha sen turvatusta ja tulehdusta. Jeesuksen veri voi parantaa sinut. Kiitos Jeesus veresi parantavasta voimasta. Sä kannoit kaikki meidän sairautemme ristille, sä kannoit myöskin kirouksen ristille. Sä poistit kirouksen, sä voitit sairauden voimaan. Kiitos Herra siitä, että tämän tähden, tämän seurauksena myöskin tämä eturauhanen voi parantua tänä iltana Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Ollaan hetki vielä tässä hiljaa. Ystävä, keskity siihen, mitä Jumalan henki sinulle nostaa mieleen juuri nyt. Hetken aikaa. On äärettömän tärkeää, että meillä on henkilökohtainen suhde Pyhään Henkeen. Pyhä Henki, Jumala asuu sinussa. Pyhä Henki on persoona, joka asuu sinussa. Hän haluaa luoda suhteen sinun kanssasi. Me kaikki tiedämme ja tunnemme Jeesuksen. Tiedämme, mitä Jeesus on tehnyt. Mutta Pyhä Henki haluaa opettaa sinulle lisää. Hän on sinun puolustajasi. Hän on sinun asianajajasi. Hän on sinun läheisin ystäväsi. Sarelele karalamassi, reletei shovala koralamassi. Täällä on henkilö, jolla on ajoittaista rintakipua. En tiedä, onko tämä sepelvaltimoissa. Kiitos Herra, että annat terveestä kevää voimaa. Mennä sinne sydämen alueelle, sepelvaltimoon. Jos siellä on tukoksia, niin sä voit Herra puhdistaa. Tehdä ihmeen siellä Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että sinä olet Herra meidän parantajamme. Halleluja. Kiitos Jeesus. Anna Herra rauha. Anna rauha rauhattomalle. Kiitos Jeesus. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Annetaanko tähän yksi laulu, ja sitten aletaan jatketaan koko. Lauletaan tämä meren tiedon. Mä en tiedä mikä numero se on. Meren tiedon. 17. 17. Ei, se on taas toinen. Se on toinen. Onko? Joo. Tämä on se meren tiedon. Ai niin on meren tiedon. Yeah.
Kiitos Markku. Aivan valtavaa armoa saada kuulla tällaista julistusta. Ja nyt ihan ensimmäiseksi on pakko kertoa sellaiset terveiset. Kun täällä on herätyksen ilmapiiri. Täällä on todella herätyksen ilmapiiri tänä iltana. Ja aina kun kokoonnumme rukoilemaan ja ylistämään Herraa, se vain on. Ja kun sydämet on auki. Mutta eilen keskustelin puhelimessa semmoisen vankilan lähetin kanssa, muuten Vanajan, Hämeenlinnan Vanajan vankila, ja he käyvät kaikissa vankiloissa, monessa. Hän sanoi nämä sanat ja pyysi kertomaan terveisiä ja pyysi rukousta. Vankiloissa on nyt herätys. He eivät ole nähneet aikaisemmin sellaista intoa. He autot täyttyy, kun nämä vankilalähetit vievät seurakuntiin. Ajatelkaa, he pääsevät sieltä teilen sisästä seurakuntiin kuulemaan Jumalan sanaa. Ja halutaan rippikoulua, halutaan kaikkea, että se nälkä ja kaikki on nyt tällä hetkellä. Ja minä uskon, että se on juuri sen alkua, mistä tänäkin iltana on puhuttu. Eli kohta käydään rukoilemaan yhdessä, ja Markku ja Teija ja Aaro ja Marja-Leena, tule sinäkin, jos koet niin sydämessäsi, koska sinä olet rakas sisar siellä Kristuksessa ja esirukoilija, kyllä. Mutta sitä ennen kerron, että ensi kahden viikon kuluttua täällä on Utti Hietala, ja sitten on myöskin jälleen ylistyksestä, ei ole se, mikä siellä on kirjoitettu, vaan se on Lahdesta, joku Kotkasta Safiri-niminen ihana ylistysryhmä on siinä illassa. Mutta nyt käymme vielä rukoilemaan yhdessä, mutta sitten on varmaan mahdollisuus saada henkilökohtaista esirukousta, Aaro ja Markku ja Teija, ja sitten voi mennä tänne kohtaamiskahvilaan, sekin on ihana mahdollisuus jakaa. Ja sellainen ajatus on monta kertaa jälkeenpäin tullut mieleen, mutta nyt näin se tulikin onneksi tässä kohtaa. Eli jos sinulla on jotakin kysymyksiä, olet eri mieltä tai et ymmärrä jotain tämän illan täältä, mitä täällä on julistettu tai kerrottu, niin tule kysymään sitä sitten niin kuin illa tuolla kahvilassa vaikka, tai rukous missä vaan. Pastori, kaikki me ollaan käytössä siihen, että et lähde täältä niin kuin semmoiseen kysymysmerkkiin tai jopa ajatella, no toi nyt ei ehkä ole totta, siis tällaisen kanssa ulos, vaan nyt ne voidaan täällä jo avata ne asiat. Tähän ihan rohkaisen sinua. Mutta nyt aletaan tosiaan rukoilla täällä, ja tulkaa tänne. Rukoillaan. Jumala rakas taivaallinen Isä, kiitetään sinua, että olet ottanut meidät sun sanan ja sakramentin ääreen. Sä oot ruokkinut meitä sun sanalla, sä oot ruokkanut meitä ehtoollisen kautta, sä oot luvannut meille meidän synnit anteeksi, ja sä oot luvannut olla meidän kanssa joka päivä. Tästä me kiittää, hyvä Jumala, kiitetään sua tästä. Kiitetään sua tunteista, mitä meillä on, kristiusko, me ollaan tunteiden uskontoon. Naiset meni tyhjälle haudalle, he oli peloissaan, he oli riemuissaan, ja se riemu voitti aina sen pelon. Riemu voitti pelon. Kristiusko on riemun uskonto. Me kiitetään Jumala siitä, että me saadaan riemuita siitä, mitä sä oot tehnyt, ja saadaan riemuita siitä, miten sä kannat meitä, miten sä olet meidän turvana, miten sä tuet meitä silloin, kun meillä on vaikeaa, silloin, kun meillä on kysymyksiä. Mä kiitän Jeesus siitä, että me ollaan sun seurana ja saadaan olla sun kanssakulkijoita, ja sitten sä kuljet meidän kanssa. Kiitän Jumala kaikista, jotka on täällä läsnä. Kiitän kaikista, jotka on ruutujen ääressä, joko suorana seuraamassa tätä tai sitten nauhoituksen kautta. Mä kiitän Jeesus, että sun sana tavoittaa ihmisiä eri kautta, ja
kiitän siitä, että me kaikki täällä ollaan saatu olla niitä sinun sanansaattajia, sananviejiä, teoin ja sanoin. Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, kiitos Jeesus siitä, että sä oot läsnä täällä meidän sydämessämme. Jokaisen ihmisen, joka on ottanut sinut vastaan. Herra, sä oot tullut asumaan sydämeemme. Anna sen, Herra, tulla niin kuin sellaiseksi todellisuudeksi, että me ymmärretään, että Herra, jotakin suurta asuu meissä. Että me voimme kääntyä, Herra, sinun puoleesi tänne sisimpäämme ja oppia kuuntelemaan sun ääntäsi. Oppia kuuntelemaan sun johdatusta ihan erityisellä tavalla. Herra, tarkemmin kuin aikaisemmin. Herra, kuuntelemaan sun ääntäsi, kun sä puhut meille, kun sä opetat meitä. Kun sun sanasi aukeaa sen kautta, kun sä sisäisestikin annat ihan uutta viisautta sinun sanastasi, niin kuin se meitä voi rakentaa. Herra, kiitos, että sä oot niin lähellä. Sä oot lähellä aina kaikissa vaikeuksissa, kaikissa iloissa, niissä sairauksissa ja kärsimyksissä. Niin sä oot aina valmis lohduttamaan. Sä oot aina valmis tukemaan. Sä oot aina valmis, Herra, tuomaan lisää sitä iloa ja riemua. Ja Herra, kiitos, että sun läsnäolos on myös niin kuin rauha. Se on rauha kaikkea pelkoa vastaan, kaikkea niitä ahdistuksia vastaan, mitä me voidaan kokea tässä maailmassa. Herra, se sinun rauhasi on myös sota-ase. Sota-ase, Herra, sitä vihollistakin vastaan. Että sun rauha saa hallita ja vallita meidän mieltämme. Kiitos Jeesus siitä ihmeellisistä asioista, Herra, mitä sä oot meille tuonut tänne meidän sisimpäämme. Että maailmankaikkeuden suuri voima asuu meissä jokaisessa. Ja me voidaan näin myös, kun me tullaan yhteen, niin kasvattaa, Herra, sitä yhteyttä ja voimaa, Herra, niissä rukouksissakin. Että meidän uskomme, se usko saa oikein siinä liittää niin kuin sellaista dynamiittia niihin meidän rukouksiimme. Että se usko kasvaa ja Herra, ne rukoukset nousee sinne ihan perille asti. Niin kuin me varmaan monet ollaan saatu kokeakin, kun yhdessä ollaan rukoiltu. Mutta myös Herra, kun me yksin olemme ja rukoilemme, niin kiitos Herra, että sä olet sama Jumala. Sä olet sama Jumala, joka kuulee rukoukset niinkin. Ja sä olet mukana niissä sanoissa. Ja sä annat niihin voimassa. Kiitos ihana, rakas Jeesus, että me saadaan ylistää ja palvoa ja sinua ja kuulua sinulle, Herra. Ihmeellinen asia. Ihmeellinen Jumala. Joo, kiitos Herra siitä, että ja jos katsojen joukossa on joku sellainen henkilö, että sä et tunne Jeesusta vielä, sä et ole päässyt semmoiseen Jumalan läsnäoloon, sä et ole löytänyt sitä rauhaa ja sä et vielä koe, että sä oot tehnyt sitä uskon ratkaisua sydämessäsi ja sä voit tänä iltana tai myöhemminkin, kun sä katsot tätä näin, sä voit tehdä sen ratkaisun, sä voit tiedostaa, Jumalan henki haluaa tehdä meidät kaikki tietoiseksi siitä, että me olemme itsessämme ja lihamme puolesta, me ollaan syntisiä. Mutta sinä haluat tulla meidän sydämemme ja uudesti synnyttää meidän henkemme. Sinä haluat antaa ikuisen elämän. Ja jos sä et ole vielä usko tätä kokeneesi, niin pyydä sitä, että Jeesus, tule mun sydämeeni, anna mulle mun kaikki synteni anteeksi ja anna mulle uusi elämä ja avaa mulle sanasi, auta mua liittymään uskovien yhteisöön ja opeta mua rukoilemaan sillä tavalla, että sitä rukouksesta tulee sellaista aitoa kommunikointia sinun henkesi kanssa. Kiitos Herra siitä, että me todellakin, tälläkin hetkellä me saamme olla tässä sinun läsnäolossasi. Isä, minä pyydän Jeesuksen nimessä, auta jokaista täällä olevaa kokemaan, aistimaan se rauha. Gideon sanoi aikoinaan Tuomarien kirjassa, kun hän akesi alttarin, että Jumala on rauha.
Jumala on rauha. Ja nyt tämä rauhan Jumala asuu sinun sydämessäsi. Tiedosta hänen rauhansa. Aisti hänen rauhansa. Jumalan hengen täyttää sinut sillä rauhalla, Jumalan rauhalla, joka on kaikkea ymmärrystyneempi. Pyhä Henki, oikein pyydän, että ei kenenkään tarvitsisi lähteä täältä tänä iltana levottomalla, masentuneella, ahdistuneella mielellä, vaan että hän voisi kokea, että nyt minulla on vapaa ilmapiiri mun ympärillä. Mä koen, että se Jumalan rauha on tässä, että mä sain jotain. Mä kykenin avautumaan sille, mä kykenin ottamaan vastaan sitä. Kiitos Herra, että autat jokaista tällä tavalla, niin että jokainen voi kokea sitä sinun rakkauttasi ja iloa. Ja että jokainen voisi kokea sitä. Täällä on muutamia henkilöitä, joilla on valtava rakkausvaje. Sä koet oikein sydämessä, että sä oot niin kuin velkonut sitä rakkautta. Sä oot velkonut sitä omalta puolisoltasi, mutta se puolisos ei ole pystynyt vastaamaan siihen vajeeseen. Jotenkin Jeesus haluaa sanoa sulle, että minä pystyn siihen. Minä pystyn siihen. Minä pystyn täyttämään sinut omalla rakkaudellani. Sen tähden, ystävä, suuntaa katseesi Kristukseen. Suuntaa katseesi Kristukseen. Älä etsi sitä rakkautta ihmisiltä. Ihmiset voi antaa sulle ehkä vähän sitä rakkautta, jos ovat saaneet sitä Jeesukselta. Mutta Jeesus voi avata sen rakkauden lähteen sinun sydämessäsi. Ja silloin sinä olet aina siinä lähteellä. Halleluja. Eilen sain, eräs sisar näki kokouksessa semmoisen näyn, että Suomen kartta ja tuota ylhäältä alkoi valua hopeavirtoja. Ja saman tien nousi sydämelle, että hopea edustaa Jumalan sanaa. Ja samalla nousi sydämelle Aamoksesta 8. luvusta tämä, että minä lähetän maahan nälän. Ja en leivän nälkää, en veden janoa, vaan minun sanojeni kuulemisen nälän ja janon. Ja Herra, me kiitämme siitä, että tämä näky on sinun isä sydämeltäsi. Me kiitämme siitä, että tämä nälkä ja jano sinun sanasi puoleen, se tulee nousemaan, se tulee kasvamaan. Se tulee niin, että sinun sanastasi tulee se rakkain asia jokaisen elämässä. Yksikään ihminen ei tule siihen väliin, koska silloin sen tulee Jeesuksen ja sinun väliin, koska sinä, Jeesus, olet itse se sana. Herra, opeta meitä löytämään sinut Jeesus sanastasi ja Jeesuksen kautta isän rakkaus ja armo ja hyvyys. Kiitos, Jeesus. Myöskin nousee sydämellinen sanat, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja joku täällä tai netissä, sinä olet kuunnellut niin paljon semmoista tietoa, semmoisia sanoja, jotka herättää pelkoa. Ja Herra sanoo, myöskin sanat herättää pelkoa. Mutta paluu Jumalan lupauksiin, ne mitä se tieto, mikä Jumalan sana antaa, se on kreikassa epignoosis. Se on tieto, jonka Jumala antaa suoraan sinun sydämeesi. Ja silloin joutuu väistämään se pelko, joka ei ole Jumalan pelko. Jumalan pelko karkottaa kaiken sen inhimillisen, sen luonnollisen pelon. Ja siksi isä sanoi, että palaa minun sanani lähteelle, sillä joka uskoo Jeesukseen, on, niin kuin Raamattu sanoo, juokseva elävän veden virrat hänen sisimmästään. Kiitos Jeesus, että sinä olet voimallinen tekemään sen henkilön elämässä, joka on jäänyt niin kuin näihin kuoleman sanoihin, näihin toivottomuuden sanoihin kiinni. Herra, sinun sanasi vapauttaa hänet niistä. Me kiitämme, Herra, sinä sen teet. Amen.